Pohjanmaan Trukki Oy on kaikkien trukkimerkkien huolto- ja korjaustoimintaan sekä varaosamyyntiin erikoistunut yritys. Olemme toimineet alalla jo vuodesta 1979 lähtien. Toimimme vanhan Vaasan läänin alueella. Huoltomiehillämme on vuosien kokemus alalta. Isompia remontteja varten meillä on huoltokorjaamo Seinäjoella. Huoltoautoja varustaessamme olemme kiinnittäneet erityisesti huomiota Rockla- ja Toyota-trukkien varaosiin. Valitessanne yhteistyökumppania trukkinne kunnossapitoon tarjoamme yli 30 vuoden työkokemustamme käyttöönne. Toimintatapamme on joustava ja huollot onnistuvat niin omalla korjaamollamme kuin asiakkaan tiloissakin. Huoltotilauksenne vastaanottaa puhelimessa aina trukit tunteva alan ammattilainen. www.pohjamaantrukki.fi